Se on Suomi terve, Kalja Porinaa. Tällä kertaa tämmönen tsekkilän Bernard Bohemian Lager. Tämä on joku uutuus alaikossa näköjään. Mä en muista kyllä milloin mä oon ostanut tämän, mutta tää on mulla muutamia viikkoja ollut jo. Niin jollakin reissulla olen tämän ostanut. Näyttää, että Bernard Panimo on ollut pystyssä vuodesta 1597 lähtien, eli on aika iäkäs panimo. Tää Bohemian Lager vähän niinku ehkä antaa mulle semmoista pientä epäilystä, että onko tää oikeastaan niin hyvä, että tuo Bohemi-juttu tossa niin se viittaa vähän tämmöiseen nykyaikaiseen, tai onko se jo vähän vanhentunut tätä IPA-APA-homma. Mutta jos nää on niitä markkinamiesten hekoituksia vai tämä olut on kuitenkin laadukasta vanhaa tuotantoa. Maistetaan, mutta tää tuoksu on, se viittaa tämmöiseen vihreäseen pulloon. Siinä on se vihreän pullon tuoksu, mistä en tykkää. Tuo antaa pienet huonot merkit, pikkusen sitä huonoja vipoja kyllä nyt niinku heti tähän kärkeen. Tää Bohemian juttu ja sitten tämä suoraan sanotaan hajuu. Mutta mä oon kyllä nähnyt, että jonkun kerran on tuosta hajusta huolimatta ollut kuitenkin ihan kelvollinen olut sitten loppujen lopuksi. Joo. Ihan mielenkiintoisen värinen, tämmönen aika tumma. Suoritettu on. Vahto on tommonen aika höttönen, nopeasti näköjään myös häviää tuosta. Ja tässähän on voltteja 4,9. Kyllä mä oon siihen tulokseen tullut, tuo 5% on aika niinku optimaalinen ehkä oluelle. Joo. Maistetaan. Tai ehkä jopa 6. Kyllä, ehkä pitää unohtaa tuo huono lähtökohta. Erittäin hyvä olut. Erittäin hyvä olut. Toiselle hörpylle eikö paranee vaan. Oikein mukavasti runkoa, semmonen keskitäyteläinen. Humalointi ei ole päällekkäyvä. Tuosta jälkimausta mä tykkään kyllä, siis katsotaanpa mikä tää on. Joku semmonen mukava aalto käy läpi tuosta kun nielasee, niin se on sitä semmoista täyteläistä maltaisuutta ja on siinä ihan ripausta humalointia kanssa. Alko sanoa, kullankeltainen keskitäyteläinen keskiastetti humaloitu, maltainen, viljainen, kevyen kermainen. Tuo on vähän mä en ikinä ennen nähnyt. Kevyen kermainen. Varsinkin missä on laakerissa. Ja ruohoinen. Tuo ruohoinenkin mulla jää vähän kyllä tavoittamatta tästä. Ehkä tuo kermainen voisi olla osa sitä täyteläisyyden niinku kokemusta ja sitä niinku tavallaan suutuntumaakin. Ehkä tuo ruohoinnista maistuu sen jälkimausta. En ole syönyt kyllä aikoihin, että mä en tiedä. Ja mä veikkaan, että se ei viittaa mihinkään marihuonaan kyllä tuo tossa, että ruohoinen. Joo, hyvä olut. Kannattaa testata.
Morjes.